Mulla oli mikki mutella. No niin, kuuluuko nytten? Moro moro JP. Kuuluuko nyt? Hyvä. Joo, oli niin saatana tylsää, että mä ajattelin, miksi tässä Yle itseksensä on tylsä, kun se voi jakaa koko universumin kanssa. Niin, haluaako joku tulla vieraaksi tylsistymään lisempää? Pannaan linkki sinne ja kiinnitetään noin, niin jos joku haluaa tulla tylsistymään. Tästä istutaan, ihmetellään, että mitä tehtäisiin. Onko siellä chatissa mitään ideaa? Joo, houkutteleva nimi, mutta sisältö on ihan pepusta tai nimen mukainen kuitenkin. Että täällä olisi vieras tulos. Otetaan vieras sisään. Houkutteleva nimi, mutta sisältö on ihan pepusta. No niin, moro. Moro. Tämähän hauska liven nimi oli. No täällä on niin saatanan tylsää, että ei täällä niinku mitään tervetuloa tylsistymään, kyllä sunkin iloisuus sitä vielä karisee. Mulla ei ole ollut tylsää, vaan kun on niin paljon tekemistä, että ei tiedä mistä päästä aloittaisi. Ai jaa. No mitä sä oot nyt touhannut sitten? No tuossa on netistä katsellut kaikenlaisia juttuja ja samalla kun tuon pipua ja pitäisi tuo yksi ompelus tehdä loppuun ja vaikka ei saa itsestään oikein irti, ettei oikein tiedä mistä päästä aloittaa. No voi kauhia, mulla on taas sitä, kun olisi niin paljon hommia, mutta kun ei huvita yhtään mikään. Tämä on oiva tapa jakaa tämä apatia, laittaa striimi päälle ja koko universumin kanssa jakaa se pitkin maailmaa. Niin. No sehän saattaa, että sillä sitä pääsee siitä tylsyydestä, kun jakaa sen. Niin, no joo. Jaettu tylsyys on moninkertainen tylsyys. Näinpä. Joo, mä kävin tuossa ulkona, niin oli mennyt pilveen. Eipä näy enää tähtiä. Täällä oli kyllä vielä tähtiä, mutta kovin oli sellaisen kemikaaliharson takana, että ei aivan selvästi näkynyt. Joo, mä tutkailin tuossa noista metsän hengistä ja näistä näin, niin tutkailin. Sieltä löytyi yllättävän paljon tietoa ja juttuja tuossa, että niin mä ajattelin, että pitäisi joku kerta tehdä ihan niistä se juttu. Ihan mielenkiintoista, mitä mä luin. Joo, sun striimissä oli aamulla mielenkiintoinen vieraskin. Oli todella, ja siitähän mä sain inspiraatio. Joo, mä olen erityisen kiinnostunut tästä riimukirjoituksesta nyt tämän jälkeen, että olisi mahtava oppia vähän sitä kirjoitusta ja mitä niiden takana on, mutta taitaa olla vissiin loputon suu ainakin. Ainakin se hänen puheiden mukaan, Anna, kun se oli niin tosi iso työmaa, kun sitä rupeaa perkaamaan. Joo, niin varmasti on. Joo, ja mä aloitin sen Annan kirjan lukemisenkin mutta siinä alussa niin se oli vähän semmoinen jännä, että niin siinä kerrottiin alussa vähän sitä juttua ja sitten kun mä rupesin lukemaan sitä pitemmälle, niin mulle tuli tuossa aivan muuta tekemistä. Joo. Mikä on minun kanavako mikä? Mä heitän täältä linkin nyt kun mä keksin millä kanavalla me ollaan.
Helvetti. Ja täällä tuolla. Vieraan kanava on tossa. Se menee vissiin striimi puolelle, mutta katsotaan nyt mikä se oli. Joo, se menee tuonne striimipuolelle, mutta kyllä se siitä löytää sitten tuolla linkillä niin Vieraan kanavan. Siellä on aamulla hyvä live ollut, että kannattaa käydä katsomassa. Joo, ja siellä oli mielenkiintoista juttua tuli ja se oli semmoinen ensimmäinen aloitus vasta, että näitä sitten tulee, kunhan kummallekin sopii se aikataulu. Niin. Ja mä ainakin tykkäsin, mitä mä siellä sivulla kävin katsomassa, lukemassa niitä juttuja, niin mä ainakin tykkäsin siitä. Niin, mäkin kävin siellä sitten katsomassa aivan fiksut kotisivut oli kyllä. Joo. Ja se oli jännä juttu, niin meillä heti niin synkkas puoli ja toisin nämä jutut. Joo, kyllä se näki siitä jutustelusta, että hyvin meni yhteen, että joskus jopa yhtä aikaa yhteen. Näinpä. Mä koitan opetella se, että mä en puhu päälle. Että niin, se tahtoo mulle välillä olla vaikea. Siinä on meillä kaikilla opettelemista, paitsi tällaisella pohjalaisella jäärällä, joka ei puhu. Niin silloin paljon helpompi kuunnella vai. Tullaan lisää tänne, niin mun tarvitse puhua enää mitään. Sieltä vain rohkeasti mukaan. Joo. Mistä sä kekkasit tuon striimin nimen? Siis niin kuin Ootila sanoi, että universumin tylsin ilta, että ei ollut mitään. Kun ei tullut mitään striimiäkään. Tuli sieltä muutama, mutta en mä jaksanut niitä katsoa. Se on muuten jännä se juttu, että niin, joku ilta, niin sitä katsoo vaikka minkälaista striimiä. Sitten tulee yhtäkkiä semmoinen olo, että ei kiinnosta, ei kiitos. Joo, ja kun nyt on sitten taas se ilta, kun porukat ottaa kuppia ja pitää multiliveä, niin ehkä ei ole mun hommelia. Joo. Kyllä. Joo, se oli hyvä, että mä en mennyt kaupunkiin. Mä serkkutytön kanssa tuossa puhuin, niin siellä on melko niin vilske ollut tuolla kaupungilla nyt, kun siellä on se jouluavajaiset ollut tänään. Sekin vielä tähän masennukseen. Sekin vielä. Joo, ei mä en tykkää sinne hirviä ihmispaljouteen mennä. Kyllä joulujutut saisi aloittaa vasta adventista, niin kuin ne No ennen. näinpä, mä oon samaa mieltä. Ei kun juhannuksen jälkeen jo ruvetaan tyrjäämään joulukarkille tilaa kaupassa, niin Onneksi ei enää tule syötyä niitä karkkeja. Joo, ei ole kyllä tarvinnut. Töihin joku tuo aina karkkia, niin mä sanon, että ei kiitos. Että en käytä. Iltaa asta. Täällä vain turistaa. Tää on niin saatana tylsä ilta, että tervetuloa tylsistymään meidän. Moi Asta. Tuu striimiin meidän kanssa tänne mököttämään, niin siitä se lähtee sitten se masennus päälle. Niin onhan mulla tästä masennuksestakin se yksi striimi, että Joo, paljonpa meni jakeluun täällä päässä. Kanttis, joo, kyllä Sauviis on ihan vaimomatskua, sanotaanko niin. Elää nyt kehu liikaa, mä punaastun. Ja siellä ollaan jo valmiiksi tylsistytty. No joo, ei siinä mitään. Asta, ei mitään muuta kuin tuut poriseen tänne vaan. Joo.
Ei kai täällä porista sen kummempaa, mitä sylki suuhun tuo. Niin eipä paljon sitäkään mökötetään sitten. Joo. Tuossa mietin tuossa aamulla sen striimin jälkeen, että pitää käydä tuolla kirjastossa katsoa, löytyykö sieltä samansuuntaisia kirjoja, mistä se puhuu aamulla, Anna. Joo. Niin varmaan. Mä haen tässä samalla yhden jutun. Jos osaa kirjoittaa. Mä ajattelin mainostaa tätä. Käykääs kaikki tilaamassa tää mun kakkoskanava. Sinne alkaa sitten tulla näitä striimejä sitten myöhemmin. Noin. Niin. Tää on vähän tällainen kanava, kun tää on vähän niin kuin englantilainen kanava, niin, tai muodostunut enkunkieliseksi, niin mulla olisi nyt sitten tuo toinen live-kanava, mihinkä olisi tarkoitus sitten joskus striimailla, kun tulee oikein helvetin tylsää, niin sieltä sitten vain tilailemaan, jos kiinnostaa. Asta et sä mikään. Ja eihän sitä ole pakko pärställä tulla. Tulee äänellä. Pääasia, että juttua riittää. Joo, herää Suomi 6.12. Kyllä pitäisi herätä, mutta ei tässä saakeli. Ei. Onhan mulla tuossa asiaan kuuluva lippu tuossa nurkassa, kun mä saan kameran vain käännettyä. Mitenkä tää menee? Noin, katos. Ja tää oli niin hyvin äsken. Nyt mua harmittaa, kun mä en ostanut niitä sitä hiuspantaa. Ai niin, muuten mun Mirri on täällä. Kato, mulla on tämmönen rusetti asiaa kuuluva rusetti, mutta en mä nyt sitä laita. Ei riitä nyt juttua, on niin tylsistynyt. No kuule aivan. Silloinhan sitä pitää jutellakin, kun on tylsistynyt, niin saa juteltua sen tylsyyden ulos. Jos se jäytää se tylsyys sinne sisälle, niin sitä ei tiedä kuinka kauan se tylsyys kestää. Niin, täällä mököttää kaikki muukin paitsi Sau. Joo, no minä mökötän aika harvoin nykyään. Joo, ei se nyt oli vain tämmönen, että kun ei oikein ollut mitään tekemistä ja mikään ei huvittanut, niin mä ajattelin, että pannaan striimi nyt päälle ja katsotaan mitä tapahtuu. No niin. Onhan tänne jo tullut porukkaa. Joo. Arttu Harkki paikalle, että hullua yllyttämään. No niin, Asta, ei mitään muuta kuin tänne vaan. Hopi, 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 hopi. Joo. Se tahtoo tämä viikonloppu olla semmoinen välillä, että ei oikein inspiraatiota vähän liiankin moneen asiat, ei tiedä mistä aloittaa. Niin. Ja mua rupesi pänniin kun mulla meni tuo saumuri rikki, niin se kai se tietenkin pännii vielä tuolla pääkopaassa. Että. Niin joo, mutta onneksi siihen löytyy vissiin osia sitten. Joo, siihen löytyy osa, että ei siihen tarvitse kuin se yksi ratas vaihtaa. Siinä on yksi ainoa ratas, mikä siellä oli, niin se oli muovinen. Justiin. Että se on muuten hirveän kestävä saumuri. Ja sitähän se sanoikin se korjaaja, että, että hänellä on justiinsa samanlainen saumuri kuin mitä mullakin on tuo. Että se aikoi tilata nyt niitä rattaita sitten useamman.
En tiedä paljonko se työstä ottaa, sitä en kysynyt, kun mä kysyin vaan, että paljonko se osaa maksaa. Niin justiin, se on 5 ja osa on 500. Työ on 500 ja osa on 500. 4-50 se tuntuu, että se ratas maksaa siihen. Joo. Ja että kyllä mä mielellään vaikka 100 maksan, kun, kun sen saa kuntoon. Koska se on sitten, että kun siinä on ihan uusi osa, niin se kestää pitkään. Mitä eroa on saumurilla ja ompelukoneella? Saumuri ja ompelukone, no niitä on saumuriakin on monenlaisia. Että riippuu mistä saumurista puhutaan, mutta jos puhutaan tuosta minun saumurista, niin se on semmoinen, että se, sillä pystyy tekemään tuommoisia puseron saumoja ompeleen. No eikö ompelukoneella sitten saumoja vedellä? Eikö ompelukoneella sitten vedellä saumoja? Joo, mutta katsoppa, kun siis saumurinsa on niin tiheä se sivutikki, että sitä ei tarvitse enää sitten millään muulla koneella tikata. Aha. Eli kun sä kangasta kun leikkaat ja sen rupeat sitten, niin ennenhän oli se siksakki, mikä tuli siihen kangaskaan reunat ja se kangas ei lähde purkaantuu. Mutta kun tuli saumuri, niin siinä on paljon tiheämpi ja se on paljon erilaisempi se tikki, niin se kestää silloin se kankaan reuna siinä pitempään. Joo. Taas ollaan viisaampi. No se on hyvä. Se on hyvä, että mäkin osaan jotakin viisasta sanoa. Heräsuomella se on laaja toi sanavalikko. Se on laaja, joo, kyllä. Joo, se aivan. Mä näin tämän saman sanan jossain toisessakin striimissä tänään vai eilen. Se on aivan hyvä. Hyvä, ei joo, kyllä tällä herreillä jo ollaan. Pikkuhiljaa. Joo, mullakin meni puolille öitä ennen kuin mä nukahin, mutta ihme kyllä sain nukuttua todella hyvin. 5 aikaa ensimmäisen kerran kahtoin kelloa ja sitten 7 nousi ylös. Joo, en muistanutkaan tätä. Täällähän voi nostella näitä juttuja. Joo, mulla oli vaan tuo sätti tuossa piilossa. Kyllä. No mitä siellä koissuli tekee? Makaa. Silloin jos mahdollista, niin vielä enemmän tylsää kuin mulla. No sehän on mennyt tylsäksi se talo. Joo. Ei se enää reagoi mun ääneen mitenkään. Ei. Silloin aina se katteli tuolta tietokoneen pöydän alta, että minä se on. Moro Lape. Joo. Laitetaan vähästä. Mikäs koira siellä tylsistyy? Joo, täällä tylsistyy puolikas sakemanni ja 1/4 Lappista ja 1/4 Saksan seisojaa. Eli se on 3/4 saksalainen. Ihana koira. Musta kuin mikä. Musta kuin miehen mieli. 13 vanha iso rotjake, niin alkaa toi vauhti vähän hiipua. Joo, kyllähän se panee itse ketäkin tuo ikä painamaan. Paitsi minulla ei. Mulla tuntuu, että vauhti kiihtyy. Niinpä. Voi. Olisin mennyt... Iltaa päpä. Niin, päälle, moi. Oli tarkoitus mennä tuossa päivälläni käymään tuolla mettälenkillä, mutta niin sopivasti rupesi sattaa vettä. Mä sitä selvä, eipä sitten mennä. Niin. Vesisäde on oiva tekosyy.
Se on oiva tekosyy siinä mielessä, että niin se pururata, missä mä käyn kävellen, niin se on hirviää velliä silloin, kun vesisade on. Et saa sanoa, että talvikengät on sen jälkeen entiset. Kumisaappaat on keksitty. Lähdepä tuonne liukkaaseen muttaan, kuule kumisaappailla. Niin. Nykyisin kumisaappaat Mietipä vähän. helvetin muovia se pohja, että ne on mahdollisimman liukkaa. Mietipä vähän, kun kerran siellä pyöräät ympäri, niin se on siinä. Ennen ne oli sentäs kumia ne saappaatkin, että ne piti vähän. Tai Niin, ei. oli joo. Joo. Tupakkaa taukoa teki sää mieli pitää, mutta ei nyt kai vielä ilkeä. Ei tänne nyt muita vissiin uskalla tulla. No on se kumma. Et sinä näe purematta nielevä. Ei muuta kato vähän piilos täällä kameran takana. Ei ne uskalla, kun ei ne näe kokonaan sen. Joo, myöräkölli siellä oikein murisoo. Asta, eikö yhtään houkuttele tulla tänne Poriiseen? Tää välillä ottaa voitelua. No niin, siinä sitä meni aivan annos. Mulla on lasi jo pian tyhjä. Joo. Että täällä ainakin lasissa on, että ei täällä mitään juoda. 2015 viimeksi ottanut, niin ei kai nyt vielä tarvitse. Joo, eikä sitä tarvitse ollenkaan. Kyllä elämä on paljon hauskempaa ilman alkoholia. On. Kyllä Ja se on aidompaa. elämänlaatu ainakin paranoo huomattavasti, kun se jättää pois. Niin on. Joo. Tälläkin on ollut kummaa hiljasta tässä rivitalossa, kun niin ei ole pahemmin ääniä kuulunut mistään. Ne makaa kaikki koronassa siellä, maskit pääsi ja sen maskin takaa mitään kuulu. Kun ne hengiskää enää, kun sä käynyt katsomasta. Ne on tukehtunut. Joo, en tiedä, kun tullut nyt niin vähän käyttöä noissa kaupoissa, että niin, silloin viimeksi kun kävin kaupassa, niin siinä 2 vanhaa miestä siinä yhden kaupan pihalla, niin toisilleen huutelivat, onko käynyt ottaa piikkiä, minä just kävin. Siinä oli kuule mulla pokassa pitelemistä, että niin en mene sanomaan mitään. Joo, eipä siinä. Ne ottaa kuka ottaa. Riitahan siitä tulos sinne menee No väliin. niin on. Joo. Joo, mä oon ihmetellyt, kun mulla on puhelinkin ollut tänään hiljaa, kun velipoika yleensä rukkaa soitella, saattaa soittaa 2-3 kertaa päivässä, niin tänään ei ole tullut ensimmäistäkään puhelua siltä. Se aina aamulla kato soittaa, kun se lähtee niin kuin siellä rekalla viemään jotakin työkonetta ympäri ämpäri tätä lääniä, niin se aamulla saattaa soittaa 7-8 välillä. Ja mä ajattelin sut herättää, että sä et ole vaan ilkeven teossa. Millä se on, jos nukkuu, niin olla ilkeyden teossa? Ei, sitähän mä oon sanonutkin sille, niin se sanoo, että ei sitä tiedä. Sinusta ei tiedä. Niin. Voihan sitä tietysti unissaan saa olla paha teos, jos näkee sellaista unta. Niin. Näinpä. Niin, sieltä vanhimmainen velipoika muijansa kanssa pitäisi tulla. Mä en tiedä, onko ne jo tänä iltana tullut, vai tuleeko ne huomenna sieltä etelälomareissulta. Jaa, sitä saadaan nyt sitten etelän tuliaisia jotakin. Tuskin. Enkä mä halua mitään tuliaisia. Ei kun mä oon justiinsa entiset kaikki tämmöiset turhat rojut saanut täältä pois, niin vielä nyt uusia sitten niiden tilalle. Ei kiitos. Niinpä.
Just näin, Asta. Joo, kyllä se, joo, näin Näin. se. Morjes, Teppo. Terve Tepollekin. No tervehdys, Teppo. Joo, meillä on täällä universumin tylsin live. Ei ole mistään asiaa, kunhan pelata. Tervetuloa vain tylsistymään tänne, jos haluaa Teppokin tulla juttelemaan. Niin. Toki me oltiin justiin piakkoin menossa tupakkitauolle, mutta mikä sen väliä on? Tai mä olin menossa, anteeksi sanon monikossa. Niin, minusta ei ollut mitään puhetta. Ei, mä saan jää tänne siksi aikaa pitämään seuraa. Ai seuraneiti. Joo. Joo, mitäs Raati on viisaudessaan ajatellut? Ei me ole ajatellut yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Tämä on semmoinen tylsyyden raati. Tylsyyden multihuipentuma. Ei ollut todellakaan mitään tekemistä, niin pykättiin sitten tällainen lauantai-illan tylsyys. Joo, ja kyllä mullakin oli tarkoitus, meinasin, että pian, mutta mä että ei, kyllä se riittää se yksi kerta päivässä, että niin. Tietenkin, jos olisi käynyt lenkillä, niin sitten olisin tehnyt, mutta niin. Se on nyt nimittäin mennyt melko pahaksi se tuo pururata, missä mä ruukaan käydä lenkillä. Se on, katsokko, se on jäätä ja lunta ollut, ja nyt sitten kun siellä on pohjalla, kun se on vähän pehmentynyt, niin sieltä tulee sitä mutavellia. Niin. Just näin, Asta. Mulla on harvinaisen samaa mieltä. Tästä pitäisi oikein ottaa screenshottia ja painattaa teepaitaa ja kaikkia. Joo. On tää kyllä. Ei oikein mitään jaksa todellakaan. Joo. No, pitää katsoa, jos mä huomenna pääsen sinne avantoon, niin, sitten tulee virtaa. Niin, hyi olkoon. En mä ole nyt käynyt tällä viikolla kuin yhdesti, että niin, mulla on tässä ollut muuta säpinää niin paljon, että niin, en ole kerennyt mennä sinne. Ja kun pitää aina ajatella se, että niin, mä kun lähden sinne uimaan, niin mä teen kauppareissuun samalla, eli mä teen sen kauppareissuun ennen kuin mä menen uimaan. Sen takia, että niin, kun mä uimasaan käy ja kun mä polkupyörällä vielä polen takaisin tänne, niin sitä on niin väsyksissä jalat sitten, että ei enää taho jaksaa sitten lähteä kauppaan. Niinpä, ja lähdin nyt sinne sitten märkänä Niin. olemaan. Niin. No ei mulla, niin kun mulla on pipo päässä, kun mä, niin, että ei mulla sillä tavalla märkänä ole. Ja meillä on lämmin koppi siellä, missä me vaatteet vaihdetaan. Että. Niinpä. Mutta kuitenkin niin kuin se olotila on kuitenkin semmoinen, että ei varmaan ylimääräistä enää sitten. Joo, ei, että kyllä sitä melko lailla suoraan pitää tulla pois sieltä, että kyllä niitä yllättävän paljon, että niin silloin osaa laittaa semmoisen vihkoon ylös, niin siinä on 50 nimiä siinä vihkossa, ja moni on jättänyt pois nimensä, että mä epäilen, että niitä on likemmäs 100 niitä kävijää siinä. Niin, mutta onneksi ne ei nyt kuitenkaan yhtä aikaa. Ei yhtä aikaa, ei. Siellä olisi kuule laituri kovilla. No niin, meillä on täällä. Nyt ei varmaan tarvitse otsaa kosketella. Terve. Voi mä varmuuden vuoksi. Joo. No niin. Se on vaan just sen takia, että ettei käy mitään yllätyksiä, niin kuin Petri Hourula ja muuta, millä on karvassia äijiä ollut. Kato, niin.
Joo, kyllä mä ymmärrän sen. Se on aika ilkeä tunne, kun sieltä tulokista jotain muuta. Niin, Joo, ei siinä mitään. joo. Mutta ei nyt näillä tilaa ja määrillä ja vähillä livellä niin vielä ketään tuu. En mä kyllä menisi allekirjoittamaan, kun ne oikein katsoo innoissaan vaan. Niin, voihan se olla, mutta nyt oli kyllä niin selvä live-kuva, että Niin, joo, kyllä. Joko siinä se onkin, just katsokko niin Petelläkin, niin ja mä muistin kenen kerran mäkin näin jollakin, kun oli kato, niin sitten kun se pisti niin liveen kato, niin sitten saman tien paukahti, kato, karvainen äijä, niin ei se niin kauhean mieltä ylentävä ollut. joo, ei todellakaan varmastikaan. Joo. No mitäs syntyjä syviä täällä mietitään? Meillä oli vain niin tylsää, että ei, ja edelleenkin, mutta vähän piristyy nyt, kun Teppo tuli piristämään meidän päivää tai iltaa. Niin, no se on. Kello on jo 11 pian, niin Joo. se menee. Teistä loputtomia aikato keksi kaikkea. Ei kyllä. Mulla oli 2 vaihtoehtoa, joko mä menen nukkumaan tai striimi päälle, muuten mä olisin nukahtanut tää koneella. Niin. Aivan. Kyllä. Mä semmoista asiaa kysymään. No, niin, se oli hyvä, kun televisiosarja nyt viime viikolla, kun vähän katosi jotakin, niin yllätys, maskit on taas tullut muottisarjoissakin, televisiosarjoissakin. Ai, Joo. oi, että. Et kyllä mä niin ajattelin, että olisiko nyt mitään taas pian mediavaikuttamista. Ei kai sellaista nyt Suomessa harrasteta. Ei tietenkään. Että, onhan meillä faktantarkastaja Alexander Stubbkin olemassa. Joo. Siinä, niin kuin, Varsinainen faktantarkastaja, joo. joo. Mä kaupalla kävin, niin Autoradiosta tuli uutisia ja siellä lueteltiin sitten, että 90% suomalaisista ajattelua, että Venäjän kansa on vastuussa Ukrainan sodasta. Tämä oli joku laitos teettänyt tällaisen tutkimuksen. Mä en niin tuommoisen tutkimuksen usko lailla. Ei helvetti. Ja itse asiassa se on niin ovelinta tässä hommassa on itse asiassa Ukrainassa nyt on ruvettu protestoimaan erittäin vahvasti Zelenski vasta. Mutta jostain kumman syystä länsimedia ei saa siitä uutista. Niin, eikä ollut uutista siitä, että Zelenski olisi peruuttamassa niitä presidentinvaaleja. Ei kai Zelenski nyt semmoista tekisi. Mitä? Ei kai nyt sentään. Joo, se on niinku, en mä tiedä, ei mun väli ole niinku sinällänsä, niinku, mun mielestä median pitäisi perustua totuuteen. Että toihan sanoisi toi Julian Assange sanoisi, mitä sitten olisi aikaa, muutama vuosi sitten, että jos media hoitaisi työnsä ja pysyisi totuudessa, niin sotia olisi. Eli kansat ei haluaisi sotia, mutta kun mediat valehtelee ja vääristelee asioita, johdattelee kansa niin sotimaan. Niin, mediallaan ei saisi olla mielipidettä ollenkaan. Ei sillä saisi olla, joo, kyllä se on ihan totta, että sanotaan niin kuin Suomessa semmoinen, niin kuin, sanotaan esimerkiksi tämmöinen vähän viihdettäkin oli, mutta Hanno Karpomainen tutkiva journalismi, niin se on kuollut sukupuuttoon. Joo, Hannu Karpolla oli tosiaan hyviä juttuja. Joo, kyllä. Ja sitä tuli kyllä seurattua silloin aikanaan, kun se oli, niin sitä tuli seurattua tiiviisti. Joo, kyllä. Ja kansa seurasi sitä. Joo, niin teki. Joo, kyllä. Mutta tässä nyt on vähän semmoinen, että tämä ei ole minun sanomani, vaan tämä on niinku pikemminkin niinku vähän Douglas McGregorin sanomana. Niin. Ja sitten siinä on muitakin kyllä, ketkä on sanonut, että
tämä niin kuin Ukraina-Venäjä-keissi, niin ne kuvittelivat ilmeisesti niin, että kun ne saava tuossa niin kuin Ukraina-Venäjän välisen sodan aikaiseksi, niin ne odotti, että Venäjän kansa nousee Putinia ja sen aikaisesti presidenttiä niin kuin vastaan. Mutta ei se mennytkään ihan niin kuin he käsikirjoituksessa luulivat. Joo, mäkin näin vain loppua siitä PosiTV:n haastattelusta. Mulla on se nyt huomenna katsontavuorossa sitten se koko haastattelu. Joo. Sillä on ihan järkeviä asioita McGregorilla. Joo. Se varmasti on hyvä haaste. Se lopussahan se sanoo siinä, että mitä te suomalaiset niin ajattelette, kun saa näitä tukikohtia tänne, että ei. Kyllä. Mutta siinä on vaan se ero, että eihän Suomen kansalta ole mitään kysyttykään. Ei ole kysytty 80-luvun jälkeen yhtään mitään. Ei. Jos on kysytty, niin no en mä nyt sano sitä, mutta luulisin, että niitä on vähän muokattu niitä tuloksia. Niin miten niin vähän? Niin. Mä pahasti epäilen tätä EU-kansanäänestystä, jotta oliko se nyt aivan niin, mutta kai se sitten on kyllä. Siellä on pätevät laskijat varmasti on. Niin joo. Eihän se, jos sä tarkoitat Suomen EU-äänestystä, niin sehän oli suuntaan antavat. Paavo Lipponenkin sanoi, että ei kansa niin tiedä mitään. Joo, kukas poliitikko se nyt oli, joka sanoi, että kansanäänestykset pitäisi lailla kieltää. Ei se ollut tämä Ahtisaarin vanha lausunto. Niin, no, en mä tiedä, mitä ovat kansanäänestystä kieltämään, kun ei niitä toteuteta. Niin, eikä niitä pidetäkään nykyään. No jos me ajatellaan niin EU-liitosta, niin sehän oli laiton, raha oli laiton. Ja siitä eteenpäin, niin tämä laittomuus, se on niin vähän, täällä poliittisissa korkeimmissa piireissä, niin se on ihan niin vähän menestyksen ehto. Niin, mulla on sellainen pieni aavistus, että olisiko tämä NATO-liittyminenkin ollut vähän niin kuin laittomuuden puolella. Joo, jos ajatellaan nyt vaikka ihan sillä loogisestikin, niin ajatellaan kuinka poliitikot ja lehdistö, uutiset ja kaikki radiot niin tomotti sitä, kato NATO sitä, NATO tätä ja tätä. Jos kansa sitä mieltä oli, että Suomi haluaa NATOon, niin miksi semmoinen ruljanssi sitten käytiin? Niin, en ymmärrä. Meinaatko sä, Terho, että tulee bitcoinin rahaksi? Joo, en tiedä, olisiko se joku Teppo-koini sitten. Kyllä se on konkurssissa aikaa. Mä lasin vettä, kun pääsin loppumaan. Joo, kyllä. No, mitä Sau Vitonen? No mitäpä tässä, mulla on tuolla oottamassa maanantaina, pitäisi tulla korjaaja hakkee tuo mun saumuri ja korjata se. Ja vähän niin kuin kynsille lyöty, kun se ei ole kunnossa. Ai jaa, just. Ei kai tässä, mulla on tässä yksi kirja, minkä mä aloitin lukemaan, mutta niin nyt mä ootan tässä inspiraatiota, että mä varmaan nyt tulevalla viikolla saan sen luettua. Että mäkö rupean lukemaan, niin mä sitten luen kanssa, että mä en näe enkä kuule mitään. Niin sä luen niin intensiivisesti. Niin, mä luen sitten sen tosiaan niin. Joo. Ja varsinkin jos on mielenkiintoinen kirja, niin mulla jää kyllä, että niin mulla on joskus jäänyt jopa ruokakin tekemättä sen takia. No, kai se kuukauden sisässä sitä sit ruokakin tehdään. Niin ja ihmisen on kuulkaa hyvä olla välillä näljäskin, ettei aina joka nälkään syö mattaansa täyteen. Joo, niin on. Joo, eikö mulla on tässä, mä oon niin paljon joutunut nyt tässä äitin asioita hoitelee, että niin vähän niin kuin omat asiat jäänyt
vähän niin kuin hunningolle, että Niin. Mutta eiköhän se tästä taas rauhoitu. Joo. Mä sain itse luettu katsoa tämän kirjan, mikä mä tänään penkin. Joo. On se, oi Sylvisen tästä touhua. On se laittomuus kyllä niin kuin ihan järjetön ollut siitä niin kuin, siis aivan terve firma, mikä yksityishenkilö niin omisti tavallaan, niin kaadettiin pois tieltä. Kateutta. Joo. Tuossa tuli... Verottajahan on ollut tässä erittäin aktiivinen tässä firmojen kaadassa 70-luvulta lähtien, 60-luvulta jo. Joo. Joo, kyllä. Tuossa pisti semmoiseen huomioon, kun mä uudestaan kuuntelen tässä muiden kotitöiden ohella niin Taivaan tulia, niin nyt siinä on semmoiset jaksot menossa, niin siinä on justiinsa tästä, että kun kerrotaan, että kun 90-luvulla niitä tiettyjen ministerien taholta pantiin matalaksi kaikki nämä jutut, niin mä nauroin itse mielessäni täällä, että nyt siellä puhutaan justiinsa ne samat jutut, mitä tällä hetkellä meillä käydään läpi. Joo, kyllä. Ihan sama juttu se säästöpankkikin, mikä oli, kato joskus, niin se kaadettiin ihan tarkoituksella. Joo. Mä tiedän se siitä, kun niin mä tunnen semmoisen yhden muijan, kun niin silloin nuorempana, niin hänen isänsä oli Eurajoen säästöpankin, ei se nyt johtaja ollut, mutta siellä johtoportaassa, niin se oli joskus Päiville todennut näin, sanonut, Päivi niin sanoi sillä, että heidän isä sanoi, että voi likka parkat, sä tiedä kuin rajusti heitä painostaa. Heidän yritettiin kanssa, Eurajoen säästöpankki yritettiin liittää siihen konserniin, mikä olisi kans kaadettu, mutta he piti se oli itsenäinen pankki, niin he piti kokouksen, he totesivat, että he on niin vakavaraisia, että he ei lähde tuohon. Joo. Ja nyt niillä on, on niin 5 vai 6 eri paikkakunnan pankki. Ja oli kuulemma aika rumastenkin uhottu, ja että mitä tapahtui ja sillä lailla. Mikä se oli se pankki aikanaan? Oliko se STS vai mikä se oli? Kun siinä oli tämä yksi poliitikko, niin oli pääpamppuna. Niin tarkoitatko sä Skoppi, SKOP? Ei Skoppia, ei Skoppia. Mä en muista, että oliko se STS. Suomen työväen säästöpankki, joo. Semmoinen oli täällä Raahessa aikanaan. Ja joo. Mä en muista, että kuka poliitikko se oli, joka sen pisti matalaksi. Joo. Ne pistivät silloin ihan liukuhihnalla. Joo. Säästöpankkiin menemään. Kato, kun Raumallakin on, niin joskus paikallisessa Länsi-Suomessa oli, edes kuva kassakaappi auki, ja rahaa, tulkaa hakemaan rahaa. Voi jestas. Joo, ja Rauma teki semmoisia niin alkoholisteja, oliko niitä, kuinka monta niitä sitten oli, 4 vai 5? Niin ne kävi vuorotellen hakemassa monta tonni. Takasivat toinen toisi, vaikka niillä ollut mitään. Ne kaikki on ryypännyt, kato. Joo, mäkin muistan muuten tuon, että sitä pankit sitä rahaa jako aivan siis puliukkoillekin. Että tulkaa vaan hakkeen, ei mitään muuta kuin hajettavaa. Joo, tai joku vaan takajaksi vaan siihen ja ne hakivat kans vuorotellen ja ryyppäsivät pois ja juhlisivat ja taas seuraava hakemahan ja kyllä niistä ainakin, niin mä olen sitä mieltä, että yhdeltäkään ei saanut pennikään. Mä pidän pikku tauon, niin. Koira pyytää pihalla. No niin, nyt voidaan. Joo, uskotaan. Nyt voidaan ajaa kanava alas. Mutta kyllä nämä niin isoimmat koijarit on juuri tuolla pankkimaailmassa ja politiikan siellä taustalla. Siellä niin ne on, joo. Niin paljon mäkin olen kuitenkin tutkinut kans näitä juttuja, että niin mielenkiinnolla sen takia justiinsa, että niin vähäkään edes tietää jotakin näistä asioista. Joo, kyllä. Ja sitten kun mä heräsin tähän hulluuteen, mikä meillä tässä Suomessa oikein vallitsee, niin, mähän aamusta iltaan tutkin asioita. Joo, kyllä.
Ja sitten ajattele sitä, että kuinka paljon semmoista, ettei tiedetä. Voi, sitä on paljon. No Aivan se niin varmasti. mun mielestä ironisin nykyään katoo se, kun sanotaan, että persut sitä ja demarit sitä ja kokkarit tätä ja keskusta sitä ja niin edelleen, niin eihän sillä ei ole mitään merkitystä, mikä puolue siellä johdossa on. Kun se puolueen kärki, se on täysin, ne on pelkki marionetteja. Niinhän ne on. No, Ja eihän Suomessa ole pitkään aikaa ollutkaan edes sitä, että niin täällä olisi suomalaiset poliitikot hallinnut. Suomalaisia poliitikkoja hallitsee ulkolaiset. Joo. No toihan sanoi hyvin, niin kuin mä olen muutaminkin kertaa sanonutkin, niin tuo Anna Kontula, olisiko Iltalehti vai Ilta-Sanoma haastattelussa, niin kun siltä kysyttiin, että miksi hän lopettaa politiikkaa, niin sehän sanoi ihan vaan, että eihän tämä päätä politiikat mitään päätä, vaan ulkovallat. Joo. Mä hämmästyisin itse, kun mä se Anna Kontula, se kommunismin ajatus, se ei ole pistää korpeamaan vähän se, niin. Mutta sitten kun se muutaman päivän siinä oli, niin mä ajattelin, no katsotaan mitä se on. Niin mä hämmästyisin, että siellä jutun keskellä suunnitelma. Niin suorasanaisesti sanottu. Kuinkahan monen se meni niin ohitte? Joo. Mä tein semmoisen huomioon tässä, kun mä oon tässä asunnossani koittanut vähän näitä tavaroita panna vähän niin kuin jakkoon. Niin löytyi semmoinen vanha vihko. Ja se oli tässä, silloin kun alkoi tämä valhepandemia, niin mä rupesin poliitikoille laittaa viestejä sitten tuonne Arkadianmäelle. Mä nyt löysin sen vihon. Ja mä varmaan, mitähän toista vuotta mä niille, ja parhaimpina viikkona niin mä laitoin 2-3 viestiä. Joo. Ja mä pommitin niitä ihan oikeasti ja sitten mä laitoin vielä niille linkkejä, mistä löytyy tämäkin asia. Ja sitten mä laitoin presidentillekin. Joo. Tuliko punainen matto? No ei tosiaankaan tullut. Enkä mä osannut odottaakaan edes, että sieltä vastausta tulee, vaan se oli presidentin kanslisti laittanut sen vastauksen mulle. Joo. Toi on kyllä ihan hyvä pointti tuo Terho, että Nokia, niin ajattelu, kaikki suomalaisia sitäkään käsitys ollut, niin Nokiakin, niin Nokia sai enemmän valtion verorahojamme, enemmän kuin maksettiin Neuvostoliiton sotakorvauksia. Joo, näinpä. Ja ihan tarkoituksen Nokiakin ajettiin alas. Joo, ja nyt mä serkkutytön kanssa tänään puhuin puhelimessa pitkästä aikaa, niin kun mun äiti on niin huono kuntoinen, että niin sille pitäisi ruveta kahtoon kohta jotakin hoitopaikkaa. Joo. Niin sen äitihän oli vähän aikaa hoitopaikassa, mun serkkutytön äiti, niin se selvitti sitä justiinsa, että niin ei kaupungilla ole enää omia hoitopaikkoja ollenkaan, että ne on yksityisiä. Joo. Ja sitten niihin on valtavat jonot, koska siellä ei ole hoitajia niin paljon kuin tarvittaisiin. Niin saattaa jopa toista vuottakin kestää ne hoitopaikkojen prosessit. Niin. No mä voin sanoa, tietyillä syillä kyllä saa nopeastikin. Mä olen 2 ihmistä saanut. Aha. Itse asiassa kumpikin, toinen oli meidän äiti sisko ja sitten mun oman isäni. Siinä on sellainen juttu, että jos mitäs mä nyt siis sanoisin. No mun isälläni oli pointtina se, mikä auttoi siinä hommat. Mun isällä on pahasti muistisairas ja sillä lailla, no sille ei voi mitään. Ja sitten niin äiti, se väsyy ja sitten itsekin on niin liki, että ei nähnyt sitä hommaa, kun ne väsys meidän äiti. Ja no isä ei sitten tietysti hänen mielestään hänessä mitään ole, kun hän kaikki. Se rupesi sitten se meni siihen malliin, että niin mä sanoisin meidän äitille, että kirjoita ylös, mitä isä touhuu ja se kirjoittikin aika tunnollisesti yli vuoden verran. Ja siinä on niitä kaikki, mitä muistisairaan kuvioihin sitten tulee ja tämmöistä näin. Ja sitten
niin kuin vietiin, niin kuin me isä vietiin niin sairaala, niin kuin sieltä oli sitten taas muistipolilla, oli se kirjoittanut sit valmiin lähetteen ja sillä lailla, niin sitten mennäs lähettää niin kuin kotiin se meidän isä. Ja onneksi mä olin sitten, vastasin puhelimeen, tai anteeksi, meidän äitin puhelimen soitti, mutta mä olin siellä ja se antoi puhelimen muulle ja se sanoi, että ei hän jaksa katoa. Ja mä sanoin, että mä puhuisin sitten ja mä sitten sanoisin, että se hoitaja sanoi, että joo, että ei ole havaittu mitään sellaista, että lähetetään kotiin. Mä sanoin, että no, kun te lähetätte sen kotiin, niin täällä ei ole ketään, ketä katsoo sen perään. Ja kun mun isän on sellainen, että se sitten on muistisaira, kun se on, niin se sanoi, että kun siellä on takka, miltä päälämmittäjän, niin sanoo, kato, että kyllä häkä haistaa tai maistaa. No mä sanoisin meidän isälle, että ei se ole mahdollista, kun tieteellisestikin on todettu, että häkä on hajuton ja mauton. Mm. Niin silloin mä sanoisin puhelimessa sille, että niin, että sitten kun se tulee, niin te sitten otatte vastuu, että kun se lämmittää takaa, niin se on laittanut jo pitkä aikaa, että äitini on niin kuin vaivihka avannut pellejä, ja se laittaa liian aikaisin pellikiin, että mikäli se kuolee nyt lähiaikoina, kun te lähdette kotiin, niin tulen ilman muuta vaatimaan ruumiavauksia. Niin silloin, tiedätkö äänimuutus kellos. Justi. Sun täytyy, sanotaan niin kun sä haet johonkin hoitoon, niin sun täytyy miettiä joku sellainen asia, missä saat vastuun niille. Kyllä. Niin silloin ne rupes miettimään sitä ja sitten mä pistin tekstiviesti, kato kun puhelimessa puhuminen, se on yhtä tyhjä kanssa toisen kautta. Mutta sitten mä pistin tekstiviestillä perähän, että niin muistisairaus isäni takka ja häkäjutu ja nämä pistin kato, niin silloin siitä on jälki. Joo, näinpä. No, meidän äiti sisko taas sitten kato, sitä ei millä meinattu niin ottaa mihinkään. Niin sitten kyllä se koton nyt sitten vaan, ja sieltä kävi kodinhoitajikin 3 vai 4 kertaa päivässä, 4 kertaa päivässä joo. Ja niin mä mietisin, kato, sit, kun se vähäksi aikaa silloin keuhkoahtautuma ja Helvi pakkas polttamaan tupakki. Hyi. Ja niin hän on polttanut ihan sit, kato, ihan nuoressakin. Paraskin puhuja. Se poltti varmaan yli 60 vuotta, varmaan lähemmäksi 70 vuotta. Joo. Niin, mutta sitten kun Helmi oli sairaalassa ja no sitten mä kävin sieltä kämpästä hakemassa niin Helmiin asunnossa niin laskuja, kun mä hoisin niitä juoksevia laskuja. Sitten mä näin, kato, kun sohvassa on reikki ja mun muovimatos lattia. Ja silloin mä ähkäsin, että no perhana nyt. Mä soitisin sit, kato, ja sanoisin, että nyt on tällainen asia, että se on ruppelemaan Helmi niin kuin vaarallinen itselle ja muillekin kerrostaloasukkaille. Hänen sohvassa on tupakista reikiä ja muovimatoissa on reikiä. Että te otatte vastuun sitten seuraavaksi, jos te lähetätte sen kotiin, että jos palaa kaikki. Se on siinä. Joo. 2 päivää ja paikka oli valmis. Sen mä nyt sanon, Sau Vitonen, sun sen verran neuvoksi. Paikkoja on, mutta sun täytyy pystyä hyvin perustelemaan jollain tällä ymmärräks tavalla. Ymmärrän, tiedän, joo. Mutta jos sä niin kaunis menet ja sanoit, että no jos nyt kumminkin sä, no kyllä me ymmärretään sinun kyllä sun väsymystä ja äitis väsymys, mutta jos nyt tämä kuukausi vielä menee, sitten kun mennään tämä kuukausi, menee seuraavakin kuukausi. Joo, kyllä. Se on ihan semmoista väsytystaktiikka. Niinhän se on. Se on Joo. ihan totta. Ja sitten, no onhan se tietenkin, että äitillähän on terävä pää, että sillä ei ole muistissa mitään vikkaa, mutta kun se on se Parkinsonin tauti, sitten sillä on polvet aivan tohojona, ne ei rupea tekemään polville yhtään mitään, sillä on selkä tohojona. Ja se on nyt, mitähän tästä olisi aikaa, onko tästä reilu vuosi, kun tästä on aikaa, kun se kaatui kotona. Niin, niin vaikka sillä oli se rollaattori, niin se meni jääkaapille ja sillä jalka meni pikkusen väärään asentoon, jalkaterään, niin se kaatui siinä. Niin, se on justiinsa, että kun se rupeaa menee tällä tavalla nämä jutut, niin että
kyllä se on nyt äiti pikkuhiljaa ruvennut hyväksyä sen, että niin, jos ei hän kotia saa mitään apua, niin se on pakko lähteä sitten niin hoitolaitokseen. Että niin, sehän se tässä on, että kun se on niin jääräpää, suomalainen vanhan kansan jääräpää, Joo. mutta kun se on, kotitalokin meillä on semmoinen, että siinä on se hankaluus, että kun siellä on keittiön kalusteet ovesta, kun mennään, eteisestä kun mennään sinne keittiöön, niin kummallakin puolella ovia on huonekalusteita, niitä ei tahdo pystyä muuttamaan mitenkään. Samoin vessan kohta on semmoinen, että se ei pääse vessaan. No sitten silloin, kato, kun silloin toinen olkapää on leikattu yhdesti, ensimmäinen leikkaus meni pieleen, se on leikattu toisen kerran, niin sille ei enää käsi nouse kuin tämän verran. Oi Jessus. Ja sitten nyt sillä niin rupeaa se kävely olleen semmoista, että niin, mä oon katsonut, että saa nähdä, milloin se rollaattori yli lentää nokalleen, kun se melkein sen rollaattorin päällä makkaa. Joo. Ja siinä yrittää sitten jalkoilla mennä. Joo. Se pyörätuolia haluaisi siihen, mutta kun se käsistä on voimat pois Parkinsonin taudin takia ja sitten se toinen käsi on niin huonokuntoinen, se ei saa edes maitopurkkia auki eikä mitään tämmöistä näin. Joo. Niin, mä oon tässä pähkäillyt ja miettinyt ja keskimmäisen velipojan kanssa on tästä jo puhuttukin. Ja kyllä se äiti nyt pikkuhiljaa rupeaa niin sitä ajattelen, että niin, jos ei hän pysty kotona olla, niin se on pakko lähteä sitten laitokseen. No onko ne kunnan viranomaisten kanssa ja näiden, niin onko ne tehnyt arvion teidän äitin tykönä, missä sinä olet äitisi on ja niin arvioi pisteinä, katsokko ne, mä en muista miksi sitä sanotaan. Joo, mä tiedän. Mä oon ollut niissä kokouksissa mukana. Joo, mä olen 2 kertaa kanssa ollut ja ne on sitten niin hauskoja paikoja, että melkein turppo. Kyllä mä kummallakin kerralla pyörittelin päätä, että mitä tekemistä näillä on. Joo, mutta ne pisteyttävä se homma ja sitten jos pisteet menee tarpeeksi korkea, niin ei kyllä se sitten kotona ja lisäämme sitten käyntejä kotona. Joo. Kyllä. Joo, mutta siinä on sekin homma, että kun niin kuin mä oon keskimmäisen velipojan kanssa puhunut sitä, että jos se pyörätuoliin kotona menee, no miten se pääsee, kun se ei pääse vessaan pyörätuolista? No pyörätuoli pitäisi sitten saada ne lukitukset päälle ja ne on jumalattoman tiukat laittaa ne lukitukset päälle. Käsissä ei ole voimaa ollenkaan. Joo. Ja sitten niin se sänkyhomma on myös semmoinen, että se pitäisi olla puolta matalempi se sänkykö. Siihen jouduttiin tekemään semmoinen erillinen koroke siihen sängyn, että se pääsee lattialta siihen sänkyyn. Joo. Että niin kyllä siinä on siinä on kaikenlaisia kommerverkkejä meillä ollut, että mä vaan hirvittelen sitä, että kun me olisi haluttu pennut laittaa sille, kato sen rannekkeen, hälytysrannekkeen, niin se ei rupia sitä ottamaan. Ei. Mä sitten vaan äitille selvitin, että no miten kun sä kaavut ja sulla on puhelin siinä rollattorin päällä, että miten kun sä kaavut sen rollattorin kanssa, sehän puhelin lentää pitkin lattia ja se saattaa niin mennä aueta niin, että se ei pysty edes soittaa sillä. Miten sä sitten saat apua? No mä tein sillä lailla, niin kuin Helmin kohdalla, niin mä Gmailihin, niin mä rupesin kirjoittamaan siinä ylös kaikki semmoisia niin epäkohti, mitä hänen niin toiminnassa ja hänen niin kykenemisessä tämmöisissä näin kaikista. Eli niin että hän ei, niin mä hoisin raha-asiaa, että kukkaro esimerkiksi, sitä haettiin välikämpässä kissoja ja koirien kanssa, se löytyy milloin mistäkin. Ja semmoisia niin kaikki mä yritin, toin niin selvästi esille, siinä kirjoitin niin Gmailihin sinne luonnokseen. Sitten mä tiivistin ja siivosin sitä. Joo. Sitten kun ne tuli ne kaupunkiarviot, mä löin jokaiselta kätteen semmoisen. Joo. Huomasin, että ne ei oikein tykännyt siitä. Katos, ei se on tietenkään. Musta-valkoisella, kato, niin silloin he niin pysty enää sanomaan, etteikö he tiedä. Joo. Näin. Mä suosittelen semmoista sun tekemähän, että jos sä jaksa ja viitit, niin kirjoita Gmailin tai mihin, niin se kirjoita luonnoksen, kirjoita
mitä epäkohtia se huomaatte ja äiti, niin kuin esimerkiksi Jusse sanoisi hyvin, että niin vessan meneminen, hankaluut ja niin edelleen, niin tämmöisiä asioita, aina kun tulee semmoinen palaveri, niin tulostat sit niitä muutamia ja menet sinne ja sitten vaikka se, ennen kuin sä tiedät kokouksen, kun se menee, niin sä tiedät esimerkiksi henkilöitä. Niin kirjoita siinä sitten vaikka loppuun, että päivämäärä, milloin sä annat ja käteen ja henkilön nimi. Ne ei tykkää siitä lainkaan, koska silloin jää jälkeen. Kiitoksia. Nämä on hyviä niin neuvoja sillä tavalla, että nyt pystyy itse pikkuhiljaa niin sen menneeseen asian kanssa eteenpäin. Niin ja kun sä aloitat nyt jo sitä ja sä muistelet niitä vanhoja katoja, ja sitten kun sä kirjoitat luonnokseen ja siinä kato Gmailin tai mikä sähköposti sulla onkin luonnoksen, se jää siinä luonnokseen, niin sitten taas seuraavan päivän taas, kun sä täydennät sitä listaa, niin sitten sä pystyt jälkeenpäin katsomaan niin realistisemmin, että hetkinen, ja täsmentämään, mitä sä olet tarkoittanut. Joo. Kyllä. Joo, että vaikka itsekin olen hoitoalalla, vanhusten hoitoalalla ollut töissä, niin sitten on sen verran kuitenkin aikaa, että ei taho enää kaikkia muistaa edes. Joo. Kyllä se lumperi semmoinen juttu, että kyllä Venäjä se kännykkäsysteeminkin vaan veti ja tukahdutti. Joo. Se on vaan niin kuin, ei sitä tule ajatelleeksi, sillä kun säkin olet niin likistä tapaus, niin kato, sitten kun siinä on semmoinen, että nyt kun sä puhut näin, niin sulta tulee sujuvasti ne epäkohdat. Mutta sitten palaveri tai kokous, ja sun tarvitsisi saada niitä aiheita, ja sitten kun toiset puhuu hiukan väliin, niin sä muist puoliakaan niistä, mitä sun pitäisi sanoa. No näin, se on kyllä, joo, tuo on kyllä ihan totta. Mä tiedän omassa kokemuksessa. Joo. Joo, kyllä. Ei siinä ole niinku mitään, että jokainen saa tehdä kuin tykkää, mutta se on mun mielestä hyvä, kun sit se on just kun sä kirjoitat vielä Gmailiin, jos sä kirjoitat väärin, niin sun on helppo pyyhkit ja korjata sitä ja musta maalata ja vaihtaa sanoitten paikoita tai tällä kato. Se on niinku sillä helppo, mutta kumminkin. Joo, mä aikoinaan kun omien sairauksieni takia joudun tekemään lääkäreille ja joka paikkaan virastoihin joudun tekemään itse semmoisen luonnoksen ja niitä lähettelin ja laittelin, niin kyllä siinä oppi niin kirjoittaa sitten, ja kun niitä sanamuotoja kun piti tarkastella, niin siinä aina joutui kuitenkin tekemään sen, että se piti ensin tehdä se raaka versio ja sen jälkeen itse käydä uudestaan läpi ja sitten ruveta katsoa, että miten sen niin tiivistää sen jutun. Kyllä. Ja tietokone, että siinä on hyvä, kato, kun taas paperilla, jos sä kirjoittaa, niin siinä on se paskamainen puoli, että sitten kun sä pyyhii yli ja sä yrität tiivistää, niin sä joudut taas tekemään uuden lapun. Joo, kyllä. Ja silloin muuten meni kopiopaperia paljon. Se oli semmoinen tämmöinen nippukuule, mitä mulla oli. Joo, kyllä. Että ja kun sitä piti laittaa vähän joka paikkaan niitä samat paperit. Ja sitten jos sä puhut puhelimessa äitisi asioissa viranomaisten kanssa, niin sitten jos sä viitit ja jaksat, niin mielellään kirjoitat just sähköpostille sen ja lähetät sille kenen kanssa olet keskustellut, että puhelun keskusteluaiheemme olivat nämä. Joo, justiin. Niin ja nykypuhelimissa voi nauhoitella näitä puheluja. Joo. Voisi kannattaa kans tehdä. Joo, kyllä. Sieltä on sitten helppo tarkistaa, mitä on puhuttu. Joo, kyllä se kun ne sanovat, että tavallaan tarvitsisi ilmoittaa toiselle, että on nauhoittaa puhelu, mutta ei tarvitse kuulemma, jos tekee sen sillä lailla, että nauhoittaa oman muistin tukemiseksi. Ahaa, se on semmoinen. Ja omia puheluja saa nauhoittaa ja käyttää vaikka oikeudessa todisteena. Joo, niin mäkin olen ymmärtänyt, joo, kyllä. Eli silloin ei tarvitse sitä vastapuolen lupaa, koska sä oot itse siinä osallisena. Just, joo. Jos käyttää niin kuin 2 muun henkilön välistä puhelua, niin silloin pitää olla molemmilta lupa, että saa käyttää. Joo, okei, toi on hyvä selventävä asia.
joo, kyllä, kyllä. On joutunut käyttämään todisteina puheluja. Ja sitten on esimerkiksi valvontakamerakin tai tuommoinen riistakamera, niin sä saat omassa mäessäsi, sun ei tarvitse mitään kylttejä laittaa. Joo, Silloin, jos ihminen lähtee laittomuuden tielle, niin silloin se menettää nämä oikeudet. joo, näin on. Joo. Mullakin on sellainen käsitys. Mä kinasin Krister Floesselin kanssa tästä asiasta ja Krister silloin jo vähän epäröisi ja Krister otti erääseen yhteyttä ja sitten se ilmoitti ja puhelti siitä asiasta ja sillä lailla kyllä Krister Floesser oli oikeassa, että silloin, jolle sä teet rikosta, niin silloin sitä ei saa käyttää. Mutta jos sä teet rikoksen, niin silloin sä olet luopunut oikeuksistasi. Joo, näinpä. Joo, kyllä. Joo. Tulipa tänä iltana nyt hyvää asiaa, että pitää ruveta itse laittaa nyt ylös noita asioita. Joo, ja mitä tarkemmin sen pistä päivämäärä, kelloajat ja tämmöiset pistää ylös, ne ei tykkää niistä lainkaan. Ei varmasti, joo. Koska se on helppo sitten sanoa taas, kun puhelimessa puhutaan, niin että nyt kyllä tässä asiassa nyt valitettavasti on tullut väärinkäsitys. En minä ole niin tarkoittanut. Joo. Että se on just näin. Että tässä nyt kävi, kun oli se YouTube, sanois nyt, tämä just kun se yksi vanhus, mikä oli vessanpytyllä ollut, oliko se yli 40 tuntia istunut ja kuntoutuksessa piti olemaan. Se on Hyi. hetkinen, ketä se YouTubessa nyt sitten? Se tupettaa aika paljon tää perhana, kun mä en muista. Suomalainen vai? Joo, suomalainen. Jos Suomessa kävi sillä, että vanhem niin pistettiin kuntoutukseen ja toinen oli istunut vessanpytyssä yli vuorokauden. Voi kauhia. Se oli Meillä on vähän takapuoli puuruksissa. No se oli, kotti pistetty ja se on niin kauan istunut, että niin sitten se kotti kun pääsi, niin sillähän oli niin sanottu makuhaavoja, vesikelloja sit kun oli joutunut olemaan. Niin se niin kuoli. Ja ne ei mennä tunnusta sitä aluksi, ne oli huomannut, sitten se poika oli huomannut, kun oli hakenut se kuntoutuksessa kottiin, että hetkinen, mitä nuo jäljellä on vaan. No sitten ne oli yrittänyt vähätellä sitä, mutta mikäs perhana, mä lähetin sen hetkinen. Matti sanoo, että vakkuri. Olisiko se ollut Ilkka Vakkuri, kyllä, juuri Ilkka Vakkuri. Joo, kyllä. Se oli aika järkyttävä video, niin. Sitä me ei tiedetä tarkkaan, mutta ainakin 24 tuntia vessanpytyllä istunut. Miettikää sitä. Ja toinen on toispuolella halvaantunut vai jotain tämmöistä näin, että se ei uskalta lähteä sillä lailla. Mietin, että toinen menee kuntoutukseen ja ei kukaan huomaa mitään. Mä lähetin sen videon, niin mä lähetin sen Attendo yhdelle johtajalle. Ja mä kirjoitin siihen, että mietittävää ja pistin sitaateihin, miten maamme makaa. Ei ole mitään kuulunut. No ei varmasti kuulu. Joo, kyllä. Joo, Ilkka Vakkuri se oli, joo, kyllä. Joo, mullahan onkin, mä oon ottanut sen, tilannut sen kanava. Joo, kyllä. Että kyllä se on niinku ihan... Yksi hyvä esimerkki, ja mun serkkutytön äiti tässä vuosi sitten menehtyi ja tilanne lähti siitä, kun se oli muistisairas kanssa ja sen puoliso hoiti sitä kotona ja sinne tuli sitten niin jalkahoitaja tuli ja se hoisi ne jalat, niin se on joku nuori tyttö ollut, joka on saksilla mennyt söhimään, niin sille on tullut jalkapohjaan muistaakseni kantapäähän tullut semmoinen
haava ja se oli lähtenyt sitten niin, märkimään se haava ja se ei ollut millään parantunut. Se ei enää päässyt liikkeelle. Se meni niin huono kunto, että se joutui sitten pyörätuoliin ja se Joo. joutui sitten tuonne vanhusten palvelutaloon. Niin se ei meinannut, se hoitaja ei meinannut millään myöntää sitä, että hänellä se on aiheutunut se. Joo. Ja se menehtyi sitten justiinsa sen takia, kun sinne meni bakteeria ja sieltä lähti sitten kaikki nämä jutut liikkeelle. Aivan. Niin sehän joutui serkkutyttö melko kauan aikaa tappeleen sen homman kanssa. Joo, siinä on semmoinen juttu, että ne vaikenee tehokkaasti, jos talossa on vika. Kyllä, Joo, näin on. joo kyllä se on ihan niin kuin Kyllä se oman virheen myöntäminen on aina vaikeaa. Se on todella vaikeaa. Kyllä se niin on, mutta sitten kumminkin se homma paisuu, jos sitten niin käy niin kuin just tuossa Ilkka Vakkurin jutussakin, katsoi, että omaisetkin huomasi ja sitten on jälkeenpäin ollut todettu, että se johtuu siitä, että se kuoli, kun se oli joutunut istumaan niin kauan WC-pytyllä, niin siitä komplikaatiosta johtuen se kuoli. Joo. Mutta tässä on se ongelma, mä en oikein ollut kauheasti kuullut, että mikä Attenu tai mikä olisi joutunut mitään vastuussa sen kauheasti. Joo, kyllä ne osaa sen tehokkaasti luistaa. Kyllä yleensä ne uhraa sit yhden henkilön. Mm. Ja me otamme opiksemme, emme vastaisuudesta tällaista suvaitse, kunnes on seuraava. Niinpä. Mutta sekin täytyy sanoa kyllä, että henkilökuntakin niin sillä lailla, niin just ne on motkertakaan, ne on aika paljon alimitoitettu. Ja sitten valitettavasti, jos on leipääntynyt työhössä, niin sitä ei kauheasti nappaa mikä vanhus. Joo, kyllä. Ja tämä vanhustenhoitoala, niin se on raskas ammatti. Se on sekä fyysisesti että ruumiillisesti. No mun mielestä tässä on muutamien terveysalan ihmisten kanssa jutellut joskus, niin ne niin kuin sanoo, että silloin kun yleensäkin vanhustenhuoltoon ja terveydenhuoltoon valitaan joku, niin kyllä se tarvitsisi tehdä psykologinen testi ja seuloa sellaiset ihmiset, ketkä ei tunne laisinkaan ammattia kutsumusammatiksi, niin ne karsita heti pois. Joo. Koska yhteen aikaan kato vanhustenhuollon puolella simppäsi ihan melkein kuka vaan. Joo, mähän olen kanssa, vaikka mäkään en ole mikään niin terveysalan ammattilainen koulutusta saanut enkä mitään, mutta mä olinkin semmoinen niin hoitoapulainen siellä, mutta kyllä siellä vaan joutui tekemään samanlain lujasti töitä, kuin kaikki nämä muutkin. Ja niin kuin mullakin on justiinsa, että kun mä olen pieni ihminen ja mulle sattui työpariksi, sanotaan, että puolipäätäkään pitempi, mitä minä, niin se vaikeutti hyvin paljon niin sitä toimintaa, hoitaa sillä sängyssä sitä potilasta. Kyllä, joo. Ja sieltähän mä ensimmäisen kerran sain pahan tenniskyynärpään niin, että se oli niin tuosta kyynärpäästä ranteeseen asti ja meillä oli fysioterapeutti niin tämän työpaikalla. Niin se sanoi, että hän ei ole ikään nähnyt noin pahaa tenniskyynärpää juttua kuin mikä mulla oli. Joo. Et se on justiinsa se, että se pitäisi niin työparikin niin olla suhteessa saman mittaisia pitäisi olla. Ettei tule sitten sille toiselle ihmiselle tule liikaa kuormitusta. Joo, juuri näin, joo. Kyllä tämä muutenkin terveydenjärjestelmä, niin tämä on niin ihan tietoisesti rapautettu. On, ja meillä on nyt täällä semmoinen systeemi, täällä on nyt tehty semmoinen päätös, Raahen sairaalassa ei ole enää yöpäivystystä, vaan lähin yöpäivystys on Oulussa, 75 kilometriä. Joo. Ja ajatellaan, että se on Ouksi kuuluu, niin sen alueeseen kuuluu Lappikin. Joo. Että on tämä... Raumalla on kans ilta 10 saakka, mutta sen 10, onko se sitten aamu 6-7, niin sitten joutuu lähtemään Poriin. No, kyllä. Ja tässä Rauma-hommassakin on hieno juttu, tai Kovela. Eli niin silloin kun Raumalla oli vielä itsenäisiä,
niin kuin tästä hoidoissa ja neuvottelivat Porin kanssa. Mm. Siinä oli eräs nainen, ketä oli 5 vaille eläkettä siinä neuvotteluvaiheessa. Sitten kun se jäi eläkkeelle, niin se oli sanonut, että hän tiesi silloin jo, kun neuvoteltiin, että Rauma tulee tässä häviämään. Mutta oli mentävä massan mukana. Se oli, kato, päätetty. Joo, ja sehän se justiinsa monta kertaa on tämmöisissä tilanteissa, että kun sä oot 5 vaille siinä eläkkeelle pääsyssä, Juu, niin silloin se pidetään se suu kiinni. Joo, kyllä. Mutta eläkkeelle kun pääsi, niin sitten hän sanoi tämä asia. Joo, Tiesi, että Rauma häviää siinä, että Rauma olisi ehdottomasti kannattanut jatkaa omana itsenäisenään. Kun sitten taas kato, kun monta kertaa ei, niin sitä, kun ne saavat näyttämään sen, kato, tiedäksä paperilla hienolta ja siistiltä. Niin kun tässä just pohjaltiin, kato, ajatellaan nytkin esimerkiksi, jos nyt mä joudun lähtemään, niin kello on sen verran, niin ambulanssi, jos hakee, niin se vie suoraan Poriin. joo, Eli siltä tulee kilometri vai kuinka paljon. Eli ambulanssi joutuu, ne velotetaan ja niin edelleen. Matkat on yli puolet pidemmät, reippaasti. Eli siitä tulee moninkertaisesti, mutta se vaan, millaisen saadaan näyttämään kokouksissa siis ja hyvältä. joo. Ja ajatellaanpa tätä tilannetta sitten sillä tavallakin kriittisissä tapauksissa, niin, niin kuin täältäkin on Ouluun 75 kilometriä, että vaikka sä kuinka saisit ajaa lujaa ambulanssilla, niin sehän on, siis oikeastaan niin kuin mä ajattelen näin karkeasti arvioin tätä asiaa, niin sehän on murha tavallaan. Että niin, ainakin mulle se niin näyttäytyy semmoiselta. Joo, kyllä. Mutta kävi joskus yhdellä vanhuksen, niin siltä tuli niin aivoverenvuoto. Ja Rauman sairaalahan ensiksi. Sitten Raumalta todettiin, että äkkiä Poriin. Sitten se oli Porissa ja seuraavan aamun oli taas ambulanssin äkkiä viety Turkuun. Mieti, vastakkaisen suunta lähdettiin viemään Poriin. Sitten he totesivat, että heille ei ole nyt täällä asianmukaisesti henkilöä eikä ketään, ketä pystyisi, niin sitten äkkiä ambulanssia Turkuun, etelänpäin, Rauma ohitte Turkuun. Joo, justi. Niin kyllä se niinku aika... Niin, joo. Täällä on taas, että jos on esimerkiksi liikenneonnettomuudessa ja sattuu olla terveyskeskus auki, ja vaikka se olisi pääkainalos, niin ne ei vie keskussairaalaan, vaan se pitää viedä terveyskeskuksen kautta, jonne lääkäri sitten sanoo, että ai, viekää Seinäjoelle keskussairaalaan. Joo, se muodollisuus täytyy käydä läpi. Joo, vaikka sulla olisi pää irti, niin ei muuta kuin terveyskeskus lääkärille käymään. Joo, kyllä. On se järjetöntä, koska siellä kuitenkin ambulanssissa on osaava henkilökunta, niin osaa siellä jo sanoa, että mihinkä tämä pitäisi viedä. Joo, mutta ambulanssikuskikin, kato, sitten kun tulee sellainen henkilö, kato, niin jos se on varma, niin sitten soittaa lääkärille ja lääkäri kuuntelee mitä sitten ja konsultoi, jätetäänkö kotiin vai viedäänkö. Näin se vaan. Joo, niin on. Joo. Mäkin tiedän muutaman tapauksen, jotka on sitten niin, ne on saanut niin massiivisia sairaskohtauksia, että toinen menehtyi jonkun ajan päästä ja toinen sitten halaavantui toisen puolen. Joo. Että kuka siinä sitten on syyllinen. Se hukkui siinä byrokratia rattaassa. Niin tekee. Ja taas ollaan pahoillas ja koetamme ja vastaisuudessa hoidamme asiat paremmin ja joustavammin. Joo. Niillä tulee luontevasti tämä politiikkomainen selittely. Joo, se on niin pitäisi ruveta, jos joutuu käymään terveyskeskuksessa niin pitää ruveta itsekin sanomaan, että niin, että kun sä kysyä, että onko politiikka vai onko sulla lääkärin paperit? Joo, kyllä. No, kyllä mä tiedän tässä semmoisenkin tapauksen, niin yksi muija, niin silloin oli
silloin umpisuoli oli Kuoliossa. Sitä ei tiedetty silloin, kun se on kotona. Niin sitten sen poikakaveri on tullut ja se on katsonut se ilme, ja sanoo, että mikä nyt on katsonut. Se on sanonut, että hänen polttaa mahan ja niin sattuu kato. Ja sitten toinen sanoi, että miksi sä sit soittanut kato. Niin sanoi, että no kun en mä sit, että mä odotin kato. Ja toinen näki sen tuskaisen ilme, niin sanoi, että nyt sitten autoho ja romukassa ja sitten sairaalahan ja vei se sairaalahan. Ja sitten sairaalassa sanottiin, että joo, että se jää tänne kato ja sillä lailla. Ja sitten oli sunnuntai, kun se sunnuntai vietiin, niin sunnuntai illalla olivat meidän lähettää sen kotiin. Ja niin se on sanonut, että ei hän nyt kotiin, että hänen niin sattuu niin paljon. Ja no sitten se otettiin sinne sisällä. No sitten lääkäri kun tutkisi maanantai-aamusta aikaa siihen, niin oliko se 7 maikka jo vietti aamusten tuonne leikkaussaliin. Niin silloin on huomattu, että umpisuoli oli Kuoliossa. Voi herranjestas. Joo. Kyllä. Mutta ideahan on se, että lähdetään illaksi kotiin, että säästetään Niinpä. aika ja sitten saadaan uudelleen laskuttaa taas. Joo, näin on. Joo. Ja sitten kaiken huipuksi on vielä se, että se on, se on kodeinilla allerginen. Niin kun se meni ensiapuun, niin se on heti sanonut, että hän on kodeinilla allerginen. Ja sitten hänellä on, niin tiedäksä, koneella siellä oli kans, että aiko sitä sitten ensiavussa piikitettiin, niin se on kysyn varmuuden vuoksi, että että ei kai sitten kodeinia, että hän on allerginen. No ei ollut, mutta sitten kun se on vietty osastolla, se leikattiin ja se tuli sieltä ja heräsi sitten katoja, kun se paikassa tietysti on kippiä, niin se on pyytänyt sitten särkypiikitystä tai sillä lailla. Se on kysynyt sitten hoitajalta, kun on tullut sieltä sitten, että meidän piikittää niin, että ei kai siinä kodeini. On tässä kodeini. Hän on sanonut vaikka kuinka monta kertaa, että hän on kodeinilla allerginen ja se on koneellakin. Niin hoitaja kehtaisi suuttua siitä. No totta kai, koska potilas muistutti siitä ja ne ei ole muistanut sitä. Niin, no ei ole tyytyväinen, että toinen muistutko, mitä siis sitten olisi pahimmillaan voinut sattua? Se on pahimmillaan, mä tiedän se itse, mä oon tietylle tuommoiselle nukutusaineelle allerginen ja mä oon 2 kertaa meinannut jäädä sen takia leikkauspöydälle. Just, joo. Että minäkö viimeksi kun mä oon käynyt leikkauksessa, niin mä oon sitten lääkärin kanssa keskustellut tästä asiasta ja se lääkäri, kun mä kysyin lääkäriltä suoraan Ouksissakin, että onko teillä minkälaisia erilaisia nukutuslääkkeitä, että kun mä oon 2 kertaa mennnyt jäädä leikkauspöydälle, niin sanoi, että on niitä, niin mä sanoin, että mä oon sille allerginen, mitä Raahessa käytetään, että siis ne sanoi heti, että olipa hyvä ja se otti tosissaan sitten se lääkäri minut. Just. Ja ei ollut mitään ongelmaa sen jälkeen. Just. Täällä ei Raahessa kuunnellut lääkärit yhtään mitään, kun mä sanoin, että minkälaisia aineita niissä on, että kun mä oon tietylle aineelle allerginen. Ei, kyllä, ei tänne ole kukaan vielä kuollut, sanoi se lääkäri. Just. Ja niille sitten oli kuulemma tullut hätä siihen, kun mä sain niin henkiä veettyä sisään, mutta se ei se henki tullut ulospäin. Niin. Niille oli tullut hätä sitten. Just, joo. Se on vähän, eikö se kuulu vähän anestesialääkärin hommiin selvittää? Kuuluu. Joo, mutta ne on kans välit, mitä mä kuullut, on aika tavalla puolijumali leikkivä. Joo, näin on. Että ei siinä eikä tavallinen ihminen kato niillä merkkaa mitään. Mä tiedän yhden sellaisen naisen, kun on raskaana, niin se odotti 2. Ja niin soitti sitten sairaalaan, että nyt on niin pahassa tilanne, sairaalassa pyydettiin sisälle. Ja niin lääkäri, ketä piti olla tavallaan päivystyksessä, niin hänellä oli synttärit. No kermasynttärit oli tärkeämpää ja
toinen muksus kuoli. Voi hyvää tavaa. Että ei siinä niinku mitään. Joo, kyllä mä oon kauhulla aina sitä ajatellut silloin, kun on joutunut lääkäriin, että minkälainen lääkäri sattuu tulemaan vastaan. Että onneksi nyt mä oon niin paljon viisastunut, mä oon nittiä ottanut aikoinaan niskastakin ja mä itse huolehdin omasta terveydestä. Mä en ole lääkärissä käynyt 2018, kun mä oon viimeksi käynyt lääkärissä semmoisella, että olisi pitänyt jonkun sairauden takia mennä. Niin mä 19 vuonna hajin semmoisen lausunnon lääkäriltä vaan, että mun ei ollut mitään sairauden takia en mennyt sinne. Niin se lääkäri ihmetteli, että et sä käytä mitään lääkkeitä. Mä sitä kuulen, mä voin paremmin ilman lääkkeitä kuin teidän lääkkeiden takia. Niin. No sanotaan sillä lailla, että kyllähän lääkkeetkin hyviä on, mutta tämä nykylääketiede niin taitaa olla vähän niin kuin mennyt vähän jonkun aikaa sitten jo vähän väärä polu. On mennyt ja aika pahasti. Ja mä otin mun yhdeltä juristilta kyselin siltä, että mitä mieltä se on tämmöisestä asiasta, että kun minä menen lääkäriin ja siellä sanotaan lääkärin näissä jutuissa sanotaan, että lääkärin pitää ensisijaisesti potilaalle ehdottaa lääkkeetöntä hoitomuotoa ja jos ei se tehoa, niin sitten vasta lääkettä. Joo. Mutta kun se mennään meillä perse-ellä puuhun suomeksi sanottuna. Niin ja osa lääkärissä on valitettavasti, he on lääketehtaiden kanssa kytköksissä. Niinhän ne on. Niin on. Ei kaikki, mutta on. Suurin osa. Monikin, joo, kyllä. Ei siinä ole mitään. Ettei se on jos tietty lääke menee hyvin ja sillain niin saa provikkaa sitten. Joo. Kyllä se ihan näin on. Ja tuossa joskus se on vähän minunkin ikäluokka tai vuoden nuorempi, niin erikoissairaanhoitaja, niin se oli joskus Ruotsin laivalla, missä on lääkäreiden ja lääketehtaiden tiedäksä viikonloppu. Ja no siellä juotetaan lääkärejä ja hoitajia niin se oli sanonut vanhemmille, että voiko te tietäisi kummos loppaamista tuolla on. Joo. Eli lääkeyhtiöt ihan ja sitten taulukkoja ja kaikki sitten lääkärille että jos näin toimitaan ja sillä lailla, niin se on ihan business on business. Näinpä. Joo, kyllä. No mä nyt joudun hetkeksi poistumaan. En lähde kokonaan, vaan hetkeksi poistu. Sä menet sikari vetämään. Joo, ja hätäosastolle. Hätäosasto ensin. Joo, ei mitään, ihan rauhassa. Ei se muu ei sillä lailla. Mä olen onneksi päässyt tupakassa eroon, että mä olen yli 20 vuotta ollut ilman jo. Voi, se on mulla vielä pahena toi tupakka. No, mä 2015 nyt on vissiin viivettä vähän. 2015 mä pistin pulloon kiinni. Joo. Sen jälkeen ei ryppyäkään, niin ihan elämänlaatu parani 100%. Mutta asia sillä lailla, että jos puhutaan perheestä tai sillä ihmisestä, niin alkoholista kärsii henkilö itse ja se ympäristö sairastuu kanssa. Mutta tupakista ei sit sairastu muut kuin korkeintaan se polttaja, jos se polttaa ulkona. Ja kyllä alkoholi pahempo, jos sitä runsaasti käyttää. On ja sitten taas se taloudellinen puoli, että tupakkaa sä et saa millään menemään niin paljon rahaa kuin esimerkiksi. Ei saa, vaikka sekin arvokasta on kyllä. Mutta Niin, mutta siinä on sitten ne muut lieveilmiöt. Joo. Sitä tarjoillaan ympäri kyliä sitä tavaraa. Ja kyllä sitä itsekin on että tietää mitä lieveilmiö taksit ja
silloin kun ollaan ravintolassa, niin ei olla köyhiä eikä kippiä. Ja sitten taas seuraavan arkipäivän taas sitä seuraava aika varovaisesti katsomaan, kuinka paljon taas meni. Joo, ei uskalla kyllä seuraavaan tilipäivään mennessä käydä katsomasta paljonko siellä on rahaa. Joo. Kyllä se semmoinen myrkky kyllä, että Joo. ei se ihmisen juotava sinällänsä ole. Niin, ei turha sanota, että viina on viisasti ihmisten juotava. Niin. Joo, ei sen takia mäkin lopetin, kun Joo. ei sovi mulle kyllä yhtään. Joo, tosiaan tilakkaa toi live-kanava. Mä laitoinkin linkkiä tonne, niin mistä nyt sitten tulevaisuudessa saattaa näitä livejä tulla. Hienoa, siellä on pari tilaajaa jo tullutkin. Ai niin tämä kanava. Ei, vaan mulla on tuo kakkoskanava. Sä olet kans varautunut. Ei joo, no kun tämä kanava on vähän niin kuin lipsahtanut tuonne englannin kielen puolelle, niin Joo. ja on niin rajusti noita, mitä nämä nyt on, näitä YouTuben ihania huomautuksia sun muita siellä. Niin, sitä ei yhtään tiedä yksi video, niin lähtee koko kanava. Että. Se siinä on jo, ja sitä varten mullakin on se muunneltu tuo uusi kakkoskanava, kakkonen just sen takia, että jos tämä nyt putkahtaa alas, niin pari kertaa mulla on ollut kuukauden pannu ja sillä lailla, kun tämä sananvapaus on vähän suhteellinen käsite nykyään. Joo, se oli tässä aika hyvässä mallissa tässä jonkun aikaa, mutta nyt se on taas mennyt huonoksi. Kesän ajan oli oikeastaan sai aika vapaasti laittaa melkein mitä vain, mutta Joo, mutta kyllä se nyt huomaa, että esimerkiksi mä olen sen huomannut, kun itse live-lähetyksiä tekee ja missä harvoissa moderaattorin olen, niin YouTube pistää pois semmoisia, että porukka luulee välillä että moderaattorit tai kanavaomistajan pistää pois, niin se onkin YouTube on ruvennut mennä tiukemmaksi ja karsi pois. joo, ei se näytä edes live-sätissä eikä moderaattoreilla ei minkään näytä sitä viestiä, mikä poistetaan. Joo, mä olen 2 kertaa nähnyt, tiedätkö sillä että se on tullut, mutta se on saman tien hävinnyt, että jolle sä just sillä hetkellä kato sättihin, että sä kato vaikka toisella näyttöön, niin sä et huomaa sitä. Joo, ja jos kirjoittaja itse poistaa, niin sinne jää se nimi ja sitten kirjoittaja poisti viestin. Joo, kyllä. Näkyviin. Kyllä, sitä paikkaa. Eli se poistaa joku muu kuin kirjoittaja silloin. Joo, kyllä. Ei siinä ole niinku. Mutta sitä ei siinä sinällänsä, jos sä kunnallisella menet tuolla, ei ole mennyt kaupungin niin terveyskeskukseen, niin yksityisellä halutaan just silppualle. Sitä halutaan, että ihmisen menee. Niin, ja kyllä se on monta kertaa ainut vaihtoehto, jos hoitoa haluaa saada. Joo. Niin, yksityiselle. Joo, kyllä. Mäkin vuosi aikaa sitten menin tuosta polvesta suoraan yksityiselle. Aivan turha mennä tuohon terveyskeskukseen valittamaan. Joo. Siellä sitten otettiin heti tosissaansa ja magneettikuvat ja heti rupesi löytymään vikaa ja kunnallisella puolella olisi saanut kuukausitolkulla mennä edestakaisin tämän asian kanssa. Joo. No niin. Hommat tuli hoidettua, helpotus tuli. Tepalta mä haluaisin kysyä, että onko sulla tietoa, kumpi tulee edullisemmaksi, sähkölämmitys vai kaukolämpö? Mun mielestä sähkölämmitys ja kaukolämpö ja öljylämmityksen ne seuraa aika tarkkaan toisiaan. Joo, tästä on muutamien kanssa intosta tästä asiasta, että sen takia mä ajattelin kysyä, että onko sulla tietoa siitä. No, en mä tiedä, kyllä ne kaukolämmöstä on puhunut, mutta sitten on moni valittanut, että
hotsittaa, niin mainospanneri voi lähettää kansanromatikkoon. Siis mitä tää tahtoo sanoa nyt, että hotsittaa. Nyt. Joo, eli mainostaa sun kanavaa tuolla kansallisromantiikko.fi-sivustolla. Kyllä mun kanavan on siellä. Aha, joo. On. Ja kansallisromantiikosta aika Tämä paljon. Tanner-juttu olikin muuten joku toinen juttu. Jos nyt tuohon saisi vähän selvennystä vielä, että mikäs toi nyt olikaan. Ehkä sieltä tulee vielä. Joo. Niin ne väittävät Sau, että, että ne on aluksi ollut kaukolämpö ihan jees. Sitten mainospanneri puuttuu. Ai niin kuin mainostaa omaa kanavatas? Vai? Mitä nyt muunneltu totuus ei tajuu. Siihen ei papi tarvita. Ei sitä voi aina kaikkia tajuta. Ei joo. Bannerihan on semmoinen palakki nettisivuilla, minne niin kuin pääsee linkillä sitten Just. kanavalle tai johonkin kauppaan tai mihin vaan, mitä nyt mainostetaankin. Just, joo. No mä olen tämän mainospuolella ollut vähän kyllä laiskan puolenne. Teidän kanavienne mainokset, jotka linkitetään kanaviinne. Joo, okei. Kun mä vaan ajattelen, että kansanromantikko se on niin kun mä teen liven, niin sit kun sitä klikkaa, niin silloinhan se menee. No nyt tuli kysymysten kysymys. Tätä mäkin olen pohtinut. Kyllä konkurssikutsu, jos muut ostaa. Mä voin sanoa reaalihintas, mitä on niin nyt tässä kuukauden sisään 2 eri ostajaa. Mulla ei ole nyt puit myynnissä. Että se menee vasta ensi kevääseen. Ja niitä on kuivumastua kyllä. Niin koivu heittomotti. Yksi tilasi kaveri, niin 3 heittomottia ja 83 € heittomotti. 1 heittomotti. Huhhuh. Se on aivan keskihintaa, ellei ole jo halvimmasta päästä koivulle. Niin. Sitten niin toinen oli onnistunut tilaamaan, niin oli hiukan päästä 70 saanut heittomotti koivu. Joo. Et sanotaan joku, ennen kuin tämä Ukraina-juttu alkoi ja ne hilatti hinnat ylös, niin sähkössä niin kuin kaikissa muillakin, niin silloin myytiin 50 € heittomotti. Joo, jostakin sai halvemmallakin, kun oli tuttuja, niin Joo. ajalla 30-kin. No ei ehkä koivua enää, se oli sitten jo sekaklapua. No sekaklappi on taas silloin niin, 45, että nyt se sitten on niin kuin, se on vitosen, että se on 70, eli 65 ilmeisesti. Joo. Kyllä se aika hyvin noussut on, mutta niin kyllä mun täytyy sanoa, no tämä on minun, eikä ole tarkoitus mikä myyntipuhe olla, mutta kyllä kun se itse kaikki teet yhdellä traktorilla, kato, klapitat ja kuivatat, että on trukkilavan päällä klapitat ja peität ja teet se homma ja odotat se puolen vuotta tai vuotet kuivaa ja sitten sä käsipelillä heität kärrylle ja vie asiakkaalle ja sillain, niin kyllä siinä aika paljon hommia on ennen kuin se raha kourastuu. Niin ja varsinkin jos ne hakoo vielä moottorisahan kanssa mettästä. No sillä lailla sitten itse traktorin kanssa. Nyt tällä hetkellä sellainen pienen pläntin mettä kun myin, niin siitä tuli kone, siitä tuli niinku tukki ja tämmöistä, niin siitä tuli mulle sitten puit. Mut monesti juuri näin, että itse moottorisahalla kaataa ja karsi ja pino ja sitten traktorin kanssa juontokoura takan ja tuot metästä pois ja katot ne paikkahan ja sitten taas palaksi traktorin taahan ja katot trukkilavat ja kaikki semmoiset. Niin. Mutta se on tämmöistä.
Siinä on puolet hommista tehty, kun ne on kotona ne puut rankoona. Niin. On siinä joo, ettei se, että mulla on sitten taas kalliot tuossa, että mä olen siinä niin kaveri kävi kaivinkoneella kuorimassa sen puhtaaksi, niin mulla on trukkilavoja siinä kallion päälle, sitten mulla on 2 trukkilavaa päällisin, niin kuin reunoissa, on niin kuin reunoissa, niin sitten mä siihen klapita, ja sitten on se hintava. Sitten pelli laitan päältä tai sitten trukkilavo ja pressu ylitte, niin siinä ovat vuoden verran, niin sitten on semmoinen. Mitäs Tikkakoski meinaa oikein? Kyllä. On toi Pahkapäiden ammattikunta. Sitä se Niin. varmaan Mä luulen vissi jotain siihen viittaavaa. puuhommista on. Ostat metän velaksi ja maksa sitä ja niin edelleen, niin se on vähän valintakysymys, sanotaan näin. Niin. Mutta kyllä se on tuo puulämmitteinen talo, kun on, niin se ilma on minun mielestä kaikista paras. No joo, kyllä se on niin kuin sillä lailla, että mäkin asun niin vanhassa talossa ja sillä lailla, no se siitä, mutta mulla on niin kuin hakelämmityskin on, niin kyllä mä Liedes 54 muurattu isoäiti, silloin torpa rakentanut ja siihen muurattu liesy paikalle, niin kyllä mä siinä lämmitän ruokaa ja sama lämpö huusun. Kyllä se hella lämpö erilaisempaa on, kyllä ei siitä mihinkään pääse. On se. Ja kun ajatellaan sitäkin, että sä tavallaan, niin kun sä teet sen ruuan, se tavallaan sitten se hella lämmittää sitten sitä huushollia muutenkin. Nimenomaan. Että niin, jos sä sähköhellalla teet ruuan, niin eipä se paljon lämmitä. Ei kyllä paljon lämmitä, joo. Ja mullakin on sillä lailla säädetty, kun tämä Falska on kyllä tämä vanha talo, mutta että mä olen säätänyt se sillä että 18 astetta, että sitten niin patteri rupeaa kunnolla lämmittämään, jos puttoo 18, niin sillä niin mä pidän sen takia 18, jos mä pistän sen 21, niin sitten mä olen niin laiska, että en mä tee hellaha valuu. No, kokemuksesta. Aika hyvä konsti. On, joo, pitää 18, niin se pistää lämmittämään ja säästä sähkölaskussa sitten hiukan. No näin on. Joo. Mä oon taas niin pihi, että mulla ei ole sähköpatterit ollenkaan päällä, että se on ihan pakko tehdä valkia. Joo. Kyllä, juuri näin. Ei se on niin vähän semmoinen. Joo, minäkin olen joutunut ihan pikkupennusta asti puuhommia olleen isän kanssa mettässä ja sitten liiterissä on tehnyt puita. Joo. Että ihan siis sillä tavalla, että niin on ihan alle kouluikäisestä asti ollut puusouvissa isän kanssa. Niin Joo. sen tietää, mitä se on. Se on näin, mutta sanotaan, omakotitalous on se, mitalissa on aina 2 puolta. Näinhän se on. Ikuinen työleiri. Niin. Mutta toisaalta taas sitten, kun mä ajattelen sitäkin, että no tietenkin se nuorempana tuntui työleiriltä, mutta niin sitten sitä on nyt, kun ikää rupeaa tulemaan tarpeeksi, niin sitä arvostaa eri tavalla. Joo, kyllä se pitää paikkansa. Kyllä itsekin katson, mä muistan, kun meidän isä katsoi aina lauantai- ja aamusten katsoa talvellakin, niin 7-8 aikaa tökkimään ylös, katsoisin mettähän, niin kysin niin paljon tekniä sanoa, mutta ei uskaltanut sanoa. Mutta nyt sillä lailla, kun tekee puuhommi, niin jos ei vähän aikaa ole tehnyt, niin sitten menee semmoinen 2-3 päivää, niin sitten kun rupeaa hiukan paikat tottumaan ja sitten siinä vähän niin kuin rupeaa nauttimaan ja kunto nousee aika hyvin. Joo, kyllä. Joo, se ensimmäinen 2-3 päivää on hirveetä. Joo, kyllä se. Paikka on kipeä ja ei tästä tule mitään. Joo. Mutta ei se on niinku sillä lailla, että mutta se, että
Itselläkin on yksi vanha traktori, 78 vuosimallinen traktori ja pienet systeemit ja pelit, mutta se sitten vaan ajan kanssa pikkuhiljaa tekee eteenpäin. Joo, ja eipä kelläpä varaa uuteen traktoriin, no, ne maksaa omakotitalon verran. Niin. Ei ole, jos nyt rupeaa ostamaan jotain uutta traktori, se maksaa enemmän koko tämä torppa. Ei ole metsät päälle vielä. Niin, siitä joo. Tällä hetkellä metsät niin täällä, mun ymmärtääkseni niin hehtaarihinta on, jos on niin hakattu metsä, että on ihan nuori taimikko, niin silloin voi olla varmaan jossain 5-6 tonnissa, mutta jos on hyvä puusto, niin kyllä se taitaa tänä päivän mennä. Mä en ole ihan varma, en enää tiedä, mutta mä olen sitä mieltä, että jos on hyvä metsä, niin ei alle 8 tonnin hehtaarilta varmaan myy. Niin. Isä sanoi joskus monta vuotta sitten, että 50-luvulla, kun hän oli nuori, niin myi hehtaarin mettään, niin silloin sai ostettua traktorin. Ja Mitä muuten paikassa mulla sanon ihan samanlaisesti yksi äijä sanoi, että hehtaari mettä kun myi, niin sai uuden Massey Ferguson. Joo, niin nyt ei saa siitä on nyt jo monta vuotta, kun isä sitä kertoo, niin nyt ei saa takarengasta siihen traktoriin sillä hehtaarin mettän myymiseen. Joo. No mä olen joutunut tuohon omaan katoon. Ne on niin paljon vanha renkka ja hapera, niin mä ostin takarenkka uuden ja etteherenkka. Ja kyllä mä ajattelin, että ei jumaan kekkaa katsoa, että enemmän menee renkkaiden kuin melkein kuin traktoriarvo. 500 € kipale takarenkka. Ja molemmat eturenkka, kun vaihtin, niin se on 500 €, 1500. Joo. Joo, kyllä. Mutta siihen uuteen traktoriin se takarengas maksaa vähän enemmän kuin siihen sun 78. Joo, niin maksaa. Voi olla vähän kalliimpi. Joo. On ne niin julmettuja vehkeitä nykyään ne Just. traktorit ja liikkuukin niin lujaa, että huhhuh. Joo. Mutta se on vaan niin kuin noita klapikauppa tehnyt, niin ihmisillä on niillä on niin ihan sekaisin nämä arvo. Välillä ne puhuu kiintokuutiosta ja mä olisin yrittänyt sanoa että hei, et ei kukaan myy kiintokuution. Että ne on joko pinomotti tai heittomotti ja heittomotti on se yleisin. Niin. Kiintoa on niin hankala määritellä sitten taas. No, omat laskukaavat on, mutta jos on joku motokone on pistänyt, niin silloin se pystyy. Saat lapun niin silloin sä tiedät, kuinka monta kiintomottia on. Mutta kyllä se niin pystyy laskemaan pinomotista, pystyy laskemaan kiintokuutionkin. Aika tarkkaan loppujen lopuksi, mutta se on äärimmäisen harmi. Valtra A105 kampanjahintaan N57 900 € alvi 0. Vai tarkoittiko se kampanjahinta? 57 900. Voi. Sillä saisi 2 tämmöistä taloa, missä mä asun. Joo, justiin. Aina. Kyllä. Ja taitaa olla halvimmasta päästä Valtrat. Meinasin just sanoa samaa, että vähän mennään parempaan puoleen, niin ruvetaan olemaan lähemmäksi 80 100 000. Uuden Fentin kun tilaa, niin ei taida 100 riittää. Ei. Fentti vai? Niin. Fentti on kallis, mutta mä olen monelta kuullut kylläkin, ketkä on valmettajia ja on Fenttiäkin, niin kyllä ne vaan sanoo, että kyllä Fentti vaan niin kyllä saksalainen, vaikka ei ne valmettajia hauku, ei niin. Mutta kyllä Fentti vaan niin sanoo, että jos se rahas kiinni, niin kyllä se on paras. Mutta harvemmin tavallinen ihminen ostaa niin traktori sen takia, että yleensä niillä on sitten metsää tai sitten niillä on maanviljelystä tai jotain tämmöistä. Niin, pakkoa sillä käyttöä on olla. Niin, saa vähennyksiä ja tämmöistä näin. Sekin on ovela juttu, metsävähennyksikin on sellainen, että jos sä omistat vaikka 2,8 hehtaaria metsää, niin sä et saa traktoriaska mitään vähennyksiä.
Mutta jos sulla on 3 hehtaaria mettää, niin sit sä saa vähentää. Joo, hieno homma. Joo. Vielä pitää kaikki puutarhakin mettittää, että saa sen viimeisen tilikun täyteen. Joo, kyllä. Joo. Kyllä. Ei se. Joo, meillä rupeaa olemaan pian pari tuntia täynnä. Oho. Tulee. Vieläkö teillä juttua riittää? Kyllä kai sitä riittäisi, kun vaan jaksaisi pitää silmiä auki. Ei mitään, kiitoksia, että sai käydä ja kiitoksia teille kummallekin ja Sättivää kanssa. Kiitoksia ja jatketaan eteenpäin. Kiitos Teppo, tämä Hei. oli hieno juttu. Niin. Juu, moro. Moro. Joo, pannaan pillit pussiin, niin kiitos Sättiväälle ja kaikille ja muistakaa tilata kanava ja peukuttaa ja tilatkaa Sau Vitosen kanava myös ja kuin myös Tepon muunnelun totuuden kanava, niin tästä päästään sitten eteenpäin. Selvä. Ei mitään muuta kuin hyviä öitä kaikille sättiläisille ja nähdään taas jossakin vaiheessa. Selvä. Moi. Moikka. Joo, kiitoksia kaikille ja niin kuin sanottu, kanavat tilaukseen ja hyvät yöt katsellaan, koska jatketaan. Moi moi.